No niin, maaseuduilla on tunnetusti hyvin monia kansalaisopistoja, jotka toimivat aktiivisesti. Tällä kertaa me olemme tutustumassa kansalaisopistoon, jossa toimii uusi tänä keväänä avattu piiri, jossa opetellaan juksaamaan naapurin isäntää erilaisilla konsteilla. Ja yksi tällainen varsin vankka konsti on esimerkiksi ottaa vanhoja vaatteita, jos on puku tai jotain muita. Otetaan vaatteet, mennään naapurin isäntään mukaan, laitetaan tekoviikset ja ynnä muuta naamiointivälinettä. Mennään myynti, eli kaupparatsuna ja yleensä hepona, kyseisen isännän luokse. Mennään myymään vanhoja maitotonkkia, tosin ne ovat hopeavärillä uudestaan maalatut. Mutta kuinka ollakaan on laitettu välipohja puoleen väliin, eli 30 litran maitotonkka onkin vain 15 litran. Näin kun isäntä täyttää tämän oletetun 30 litran tonkan, sinne mahtuukin vain 15 litraa. Hänhän ei pysty tietenkään sitä tarkistamaan, ja kun hän vie sen tienlaitaan, niin anna olla, me itse menemme ja tyhjennämme 15 litraa omaan pötikkään. Tämä on yksi. Sitten toinen varsin moninainen, vaatii vähän enemmän askaretta, mutta sitähän lapsiperheisissä maalaistaloissa hyvin paljon on esimerkiksi tällainen lehmien lukumäärän lisääntymiskeino. Otetaan vanhoja säkkejä, täytetään ne kangassäkit heinällä, laitetaan pienet kepit jalkoihin, näitä voi olla 20-30, valkoisella maalilla laitetaan täpliä, muovikassi päähän ja utareen paikalle puhalletaan täyteen kumihansikas, josta tulee tyypillinen utare. Se laitetaan säkin alaosaan roikkumaan niin kuin iso utare, ja näitä lehmiä laitetaan sitten 20-30 omaan aitaukseen, ja voin vakuuttaa, että kateus on hyvin suuri naapurin isännällä. No niin, minunkin vinkkini liittyy tähän maidon tuotantoon. Nimittäin mennään naapurin tilalle ja kerrotaan isännälle tämä juksaustemppu. Eli ei kerrota itse temppua, mutta kerrotaan se juksausmeininki sille kaverille. Sanotaan, että meidän kissa, tämä Yrjö, tämä punaradallinen kissa, kävi eilisiltana, minä näin tuossa ladon nurkalla, niin teidän maitotonkkaan päräytti sinne vahingossa nyt sen pissan. No tästähän naapuri isäntä häkeltyy ja hän menee ja kaataa sen maitonsa pitkin kankaita. No anna olla, minä olen nokkelana juksismiehenä vienyt muovin sinne sammallen alle, ja kun hän on sitten kaatanut maidot, niin minä otan sieltä muovilla sen maidon talteen ja siivilöin siitä sammallen pois, ja näin minä sain se 30 litraa hyvää maitoa. Seuraavanlainen tarina on myöskin hyvä isäntää juksatensa. Otetaan moottoroitu ruohonleikkuri. Laitetaan vaimon kelsiturkki vaarinpäin ruohonleikkurin päälle ja lasketaan tämä ruohonleikkuri ajelemaan naapuri-isännän pellolle kelsiturkki päällä. Näin ollen isäntä luulee, että yksi lampaista on karannut ja lähtee sitten tämän kelsiturkkisysteemin perään juoksemaan, niin silloinhan sitä itse voi mennä sinne sitten lammashakkaan ja ottaa sieltä muutaman kilin ja vaskitsan mukaan ja syödä hyvällä ruokahalulla tämän sitten pois.